Tervetuloa katsomaan Marin Kässäpäivis-videopodcastin joulujaksoja vuonna 2020. Mä oon Mari ja Marin Kässäpäivis on mun käsityöaiheinen YouTube-kanava. Normaalisti julkaisen tällä mun kanavalla videoita noin 2 viikon välein, mutta nyt joulukuussa ajattelin aika lailla koko kuukauden ajan kuvata jotakin joka päivä. En julkaise joka päivä videoa, vaan 2 kertaa viikossa, eli torstaisin ja sunnuntaisin. Todennäköisesti ne videot tulee katsottaviksi aika myöhään illalla, mutta ainakin ne on sitten seuraavana päivänä katsottavana. Näissä joulujaksoissa tulee olemaan muutakin kuin käsitöitä, kaikenlaista joulun odotukseen ja siellä loppukuusta joulun viettoonkin liittyviä asioita, mutta koitan joka jaksoon saada myöskin jotain käsitöihin liittyvää, koska tämä kuitenkin käsityöaiheinen YouTube-kanava on. Tänään kun aloitan näiden joulujaksojen kuvaamisen, on 1. päivä joulukuuta, eli tiistai. Ja tässä päivässä tärkeintä on ollut se, että sain avata joulukalenterin 1. luukun. Tein joulukalenterivaihdon erään neulojan kanssa. Sovittiin siis, että tehdään jämälanka joulukalenterit toisillemme. Toki niissä saa olla muutakin. En ole koskaan tehnyt aikaisemmin tämmöistä joulukalenterivaihtoa ja olikin tosi kivaa koota toiselle joulukalenteria. Ja laitan tähän perään pienen pätkän, mitä tämän päivän 1. joulukalenteriluukusta, tai paremminkin kalenteripussukasta, paljastui. Ja muuta jouluista tässä päivässä ei ole ollutkaan. Käytiin mun miehen kanssa pelaamassa päivällä petankkia, kun kerran oli siihen mahdollisuus. Siitä oli tuossa aikaisemmin pieni pätkä ja vähän maisemia meidän rannasta tältä päivältä. Ja tällä hetkellä itse asiassa kuvaan meidän lautapelihyllyn edessä, koska sain tämän siivottua tänään ja muutaman uuden pelin mahdutettua tuonne hyllyyn, niin ajattelin, että tänään kuvaan tämän edessä. Huomenta! Tänään on keskiviikko, 2. päivä joulukuuta 2020 ja kello on noin 10 aamupäivällä. Mulla oli tuossa äsken opiskeluryhmän Teams-palaveri ja ajattelin sen jälkeen kuvata teille vähän, koska on vielä jonkun aikaa yksin kotona. Mun pojalla on koeviikko menossa, tai se loppuu jo tänään, mutta hän on vaan siis vähän aikaa aamupäivästä koulussa, niin ajattelin hyödyntää nytten kuvaamiseen tämän ajan, kun on vielä yksin. Mä en muutenkaan tykkää kuvata, jos joku on ihan siinä lähistöllä. Mieluummin kuvaan aina sillä lailla, että on yksin. Ja nyt on tosi harmaa ja hämärä aamu. Koitin laittaa kaikki valot päälle ja avata ikkunaverhot, että olisi mahdollisimman paljon valoa, mutta silti tuntuu, että on vähän hämärää. Mutta näytän silti teille nyt viimeisimpänä valmistuneita käsitöitä. Ja nämä kaikki ehti valmistua vielä marraskuun aikana, eli sain nämä marraskuun langan kulutukseen. Ja aloitetaan vaikka näistä sukista. Näitä näytin keskeeräisenä. Eli näissä on tuolla alussa tuommoista pörrälankaa. Sitten on Novitan Oodi-lankaa, tuo raidottuva. Kantapäässä ja kärjessä on Rellanan flottesokkilankaa. Ja tämä Oodi ja Rellanan lanka on suurin piirtein nallen vahvusta. Ja malli on Meerisukat, eli mun mummun sukkaohje. Mun mielestä toi raidottuva lanka aika kivasti sopii näihin. Ja ohje löytyy siis Ulla Nettineule-lehden Mummojemme neuleet -teemanumerosta. Olen tämän sinne kirjoittanut.
Ja mitäs muuta? Niin. Ei näy mustasta langasta kauheasti, mutta vahvistettu kantapää ja kärjessä on sädekavennus. Ja nämä on menossa myyntiin. Pitäisi vielä höyrytellä. Nyt nämä blokkereilla, niin ne näyttää vähän paremmilta, mutta pitää vielä höyrytellä ne ja tietysti päätellä langan päät. Kolmosymboikolla tein ja nyt en muista paljonko niihin meni lankaa. Sitten on toisetkin sukat valmistunut. Näissä on lankana Novitan Polaris, siis tämä seiskaveikka vahvoinen. Ja mun mielestä on tosi kiva väri. Nyt se näyttää aika oikein väriseltä, eli siinä on violettia, pinkkiä ja ihan tumma harmaata. Ja nämä on aivan perussukat, kaksi oikein kaksi nurin joustinta. Vahvistettu kantapääjoustin jatkuu jalkaterän päällä ja sädekavennus. Ja nämäkin on menossa myyntiin ja näihin meni noin 100 grammaa lankaa. Mulla oli tätä lankaa kaksi kerää. Näistä ei ihan kauhean isot sukat tullut, olikohan nämä semmonen 37, 36. Niin ajattelin, että jos teen toiset sukat siitä langasta, niin täytyy varmaan pikkasen yhdistää jotain yksiväristä niihin, että saa tehtyä vähän isommat sukat. Mä luulen, että tuommoista pinkkiä mulla ainakin pitäisi olla yksivärisenä, niin sitä voisi yhdistää näihin. Ja nääkin on neulonut kolmosen puikoilla, koska ne on kaikki Novitan 7V:n ja Nallen vahvuiset langat kolmosen puikoilla. Mulla on sen verran löysä neule käsialaan, että 7V:kkaakin voin neuloa kolmosen puikoilla. Ja sitten on tämmönen vähän hassu käsityö, mikä valmistui ihan marraskuun viimeisenä päivänä illalla. Tavoitteena oli tehdä ehkä vähän jotain muuta, mutta tämmöinen tästä nyt tuli. Ajatuksena oli tehdä semmoinen joulukuusen näköinen koriste, että tänne voi laittaa vaikka sen ledituikun sisälle ja sitten ne kuusen valot loistaa sieltä. Mutta mulla ei ollut vihreätä pörrölankaa ja halusin vaan päästä kokeilemaan tätä ohjetta. Niin otin sitten tämmöistä punaista, vähän kimaltavaa lankaa. Ja sitten kun tämä kuusi ei koko aikaa pysy ihan ojennuksessa, tämä kärki, niin mä ajattelin, että mitäs jos tästä tulisikin tämmöinen tonttulakkikoriste. Katsotaan, ompelenko tänne kulkusen, niin sitten tämä olisi niinku tämmöinen tonttulakki. Testasin kyllä semmoista ledituikkua tänne sisälle. Jonkun verran se valo sieltä tulee läpi, mutta tämä on sen verran tiivis, että ihan kauheasti se valo ei täältä loista. Mun piti tehdä tästä ohjevideokin, itse asiassa mun yrityksen joulukalenteriin, mutta en ole ihan varma, teenkö tästä vai teenkö jonkun muun askarteluvinkin sinne. Mutta täällä on siis sisällä ihan liukuestemattoa, sitä verkkomaista. Ja katselin ohjetta Lankavan sivulta. Siinä oli käytetty jotain muuta verkkoa pohjana. En tiedä, onko se tukevampaa ja näkyykö se yhtä paljon kuin tämä liukuestematto, mutta siinä oli joka tapauksessa virkattu sitä verkkoa vaan niin kuin yhteen suuntaan. Ja mäkin tein ensin niin, mutta sitten se valkoinen verkko näkyy täältä aika paljon väleistä, niin sitten virkkasin vielä toiseen suuntaan. Eli tässä on tuohon verkon jokaiseen tuommoiseen pidempään virkattu. Ihan hauska tätä oli tehdä ja jotenkin tosi jännä, että semmoinen lötkö liukuestematto pysyy sitten pystyssä, kun tämä on virkattu ympäriinsä. Nyt se ei mun kädellä pysy kovin hyvin, koska ei ole niin tasainen alusta. Muistaessani kerron muutaman ajankohtaisen asian tähän väliin. Ensinnäkin suomalaisten neulepodcastaajien joulukalenteri on alkanut. Sitten on tänään ilmestynyt jo neljäs luukku. Ja
laitan siitä linkin alle, niin voitte mennä katsomaan niitä, jos ette ole vielä katsonut. Ja ihan siellä ensimmäisessä kalenteriluukussa, joka ilmestyi jo sunnuntaina, sen oli tehnyt Palasia arjestamme podcastin Riikka, niin hänellä oli sukkaohje ja niistä on myöskin yhteisneulonta niistä sukista, Pinja sukat nimeltänsä. Niin laitan myöskin niistä sukista linkin tuohon alle. Ja sitten mun yrityksen eli Form Amman joulukalenteri on myöskin alkanut. Sen aloitin jo viime lauantaina ja teen jonkun verran, tai siis kerran viikossa siihen ohjevideoita jostakin askartelusta ja tein sitä varten mun yritykselle oman YouTube-kanavan. Laitan siitäkin linkin alle, niin sieltä löytyy toistaiseksi yksi askarteluohje, mutta sinne tulee sitten ensi lauantaina seuraava askarteluohje. Ja muuten mun yrityksen joulukalenterin luukut aukeaa Facebookissa ja tulee myöskin sinne kotisivulle. Eli Form Amma on mun yritys ja laitan siitäkin joulukalenterista linkit alle. Tänään on siis torstai 3. joulukuuta ja nyt on jo ilta ja oon tänään siirtynyt Turusta Nokialle muutaman mutkan kautta. Kävin sekä Turussa että Tampereella ostamassa vähän askartelutarvikkeita tai siis silmukkamerkkejä varten tarvikkeita. Vähän tein muitakin pieniä jouluostoksia ja nyt varmaan sitten loppuillan valmistaudun huomiseen joulumyyntiin, mitä meillä on ompelimossa koko viikonlopun ajan. Ja nyt menen editoimaan tätä ekaa joulujaksoa, että saatte tämän sitten katsottavaksenne ehkä vielä tämän vuorokauden aikana.